Ja nyt oli kuulkaas taas melkoiset meiningit Tampereella pakkahuoneella. Kuten kuvasta näkyi, niin siellä oli flippereitä. Todella paljon flippereitä. Oli kaikkien aikojen flipperikisat. Sillä Suomen flipperipelaajat ry järjesti flipperin Euroopan mestaruuskisat. Ne järjestettiin ensimmäistä kertaa Suomessa. Ja järjestettiin muuten niin isosti, että olivat suurimmat koskaan järjestetyt Euroopan mestaruusflipperikisat. Pakkahuoneella, Tampereen pakkahuoneella oli noin 100 flipperiä eri kaikennäköisiltä aikakausilta, johon vanhemmastakin päästä, joita sitten kilpailijat, joita oli noin 300, päälle 300, olikohan 11 eri maasta, takoivat sitten oikein kunnolla ja tosissaan. Tapahtuma oli myös yleisöllä pääsy, päiväpassi, 10 euron päiväpassi, millä pääsi pelaamaan osaa flippereistä. Nehän olivat tietenkin sitten free playllä, joten oli kohtuullisesti vastinetta rahallekin, jos ehti tulla mukavasti ajoissa paikalle ja päätti jumittua paikalleen nauttimaan historiallisesta pelikoneesta, kuten näin tämän näköisistä, mitä siellä oli. Taisivat nämä olla historiallisen sarjan pelikoneita. Turnauksessa oli viisi, tapahtumassa oli viisi eri turnausta. Pääosin niitä pelattiin uudemmilla koneilla, mutta sitten oli myös tämä Classic-sarja, varmaankin just näillä koneilla, vanhoilla koneilla, ja maajoukkuesarja, eri maiden joukkueet siellä ottamassa oikein isänmaallisesti kilpaa keskenään, ja naisten turnaukset ja junioreiden turnaukset. Perjantaista sunnuntaihin tosi kova flipperimättöä, aamusta yöhön. Ja todellakin yöhön saakka. Ja voi sanoa, että oli muuten öinen tunnelma aika lailla kohdallaan siinä vaiheessa, kun ihmiset tulevat baarikierroksille ja maksavat muutaman euron sisään tuonne klubille tai pakkahuoneelle. Ja sitten ryhtyvät katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Tämä kunnon iso muutaman tuhannen ihmisen konserttiareena onkin täynnä flippereitä. Ja se ihan flipperien ääni ja ihmisten iloinen mekastus ja juontajien juontaminen ja tiukat kilpailutilanteet. Ja hyvin vahvasti eläydytty, miten ihmiset eläytyivät upeasti näihin flippereihinsä, nojasivat kunnon lakoneihin ja puhisivat, kuten tässäkin vähän näkyy, että siinä ai, huonosti meni, sinne hävisi pallo, oi voi. Lopultahan tässä kävi niin, että vuoden flipperimestari on ruotsalainen Jorian Engelbrektsson. Toinen sija meni Ranskaan Frank Bonalle ja kolmas Yhdysvaltoihin Colin McAlpinelle. Eli oli erittäin kansainvälistä ja siellä muuten puhuttiinkin kaikennäköisiä monia kieliä, että kun meni tsekkaamaan baarin puolelle tai terassin puolelle, niin saatettiin puhua ties minkä näköistä murretta ja väännettä ja erikoista ihmeellistä kieltä. Tuossa takana näkyy nämä kunnon viralliset kilpailupelit, jotka oikein striimattiin livenä verkkoon ja juonnettiin ja ihailtiin suorasti. Tässä on tämä freeplay-alue. Oli muuten mahtava tapahtuma. Kiitoksia tosi paljon järjestäjille, Suomen Flipperin pelaajille, jotka toitte tämmöisen upean elämyksen Tampereelle.